ei saa. Joo, ei nyt pitää mitään kiirettä mennä. Katsotaan, mennään kokoon. Sori. No niin! Onko noin punaisia? Nice! Ihan sama mä silloin tässä. Voi saatana. Se saatu. Nyt pitää. Ei. Vittu kun napsu. No joo, koko ajan. Eikö se oo siinä, pistä kunnolla se. Suojatulta. Kiitos. Vittu mä kuolen tänne. Pistä se kunnolla solmu. Vetä! Oliko tuota tarkoitus pitää hallussa vai saatiinko myös piste jo? Ei mitään. Katso se kartta. Keltainen. Tuossa on keltainen koivikossa nyt. Mä etenen tuohon koivikon laitoon. Onko suora eessä? Aa, Mikko, oot siellä. Mä etenen tähän koivikkoon nyt. Omia täällä koivikossa. Varokka tuota mäkkeä. Adoma! Thank you.
Nice. Tule filmille. Varokaa punaista tiellä! Osuma! Osuma!